Tervehdys! Jouluhan on tunnetusti antamisen aikaa ja hyvän mielen aikaa, niin minä haluan osaltani toivottaa ja levittää hyvää mieltä ja järjestän pienimuotoiset jouluarpajaiset tai arvonnan tässä. Ja, palkinnot on mausteisia ja ne tulee tässä. Näitä on 3 eri palkintoa ja onnellisia voittoja tulee olemaan 2 kappaletta, eli toinen voittajista tulee tietyillä ehdolla saamaan 2 palkintoa, mutta esittelen palkinnot. Nämä ei ole mitenkään järjestyksessä, mutta kerron ne tässä. Eli 1 voittaja tulee saamaan tämmöisen 13 millilitran purtillollisen itse valmistamaani chilisuolaa, joka sisältää habaneroa ja aavistuksen kaupan punaista chiliä, sitä miedompaa versioa, sitten valkosipulijauhetta ja merisuolaa ja aavistusmustavippuria. Se on 1 palkinto. Ja vaikka on pieni purtilo, niin se on kohtalaisen tymäkkä, että se on riittosaa. Toinen palkinto on sitten kotimainen tuote myöskin. Fatali Gourmet, suomalaisen chili-firman Rokoto chiliä sisältävä savusuklaa toffee. Hot siinä lukee, mutta en tiedä kuinka tulinen on, en ole koskaan tätä maistanut. Tämä on siis avaamaton paketti, mutta varmasti hyvää, näin minä uskon. Valmistaja Salvan makeiset Oy Mäntsälä. Joo, tämmönen on 1 palkinto. Ja sitten se 3. palkinto, joka on siis ehdollinen. Ja sen eteen pitää tietää jotakin, tai ehkä paremminkin voisi sanoa arvata. Nimittäin pitäisi osata vastata semmoiseen kysymykseen kuin, että minulla on siis synttärit tammikuussa 11. päivä. Mutta kysymys on, että mihin kellonaikaan on M-kähäri putkahtanut maailmaan tänä 11. päivänä tammikuuta. Ja silloin, siihen jos osaa vastata oikein, niin lähtee palkinnoksi ehtaa ja aitoa PPQ Big Boysin SPG:tä, Salt Pepper Garlickia. Tämä siis sisältää merisuolaa, pippuria, valkosipulia, red pepperia, paprikaa, fennel. Googlettakaa nyt äkkiä ja kertokaa mitä se fennel on. Nyt meni oikosulkuun, mutta tämmöisiä aineita olen maistanut tätä ja kokeillut ruokaa, niin ihan tosi hyvä mauste ja odotan innolla kesän grillauksia. Tämä on varmaan aivan pop juttu siellä. Mutta siis tämän saamiseksi täytyy se kellonaika tietää, mutta tietenkään ei nyt ihan minuutilleen tarkalleen tarvii. Eli sovitaanko tämmönen plus miinus 1,5 tuntia siitä eksaktista kellonajasta, niin sen sisään kun arvaa oikean kellonajan, niin saa myöskin tämän pussukan omakseen. Eli jos vaikka nyt arvaat, että olen syntynyt 0,42, niin minä lasken siitä, että sisältyykö se siihen 3 tunnin aikahaarukkaan. Mutta olikohan tämä nyt selkeästi tarpeeksi kerrottu. Tässä oli palkinnot ja ehdot niihin. Ja vielä 1 ehto on tietenkin, että sinun täytyy osallistua arvontaan kirjoittamalla kommentti osallistun. Tai jotenkin muuten selkeästi ilmaisten, että olet mukana arvonnassa tämän videon alapuolella oleviin kommentteihin. Ja vastausaikaa tai osallistumisaikaa on tämän viikon torstaihin 17. päivään kello 21 asti, niin silloin minä kerkeen saamaan voittajat selville ja perjantaina kirjeet postiin, niin nämä varmastikin etsii vielä silloin jouluksi onnellisille voittajille. Siinä se oli pähkinänkuoressa. Nämä odottaa voittajiaan onnea arvontaan ja osallistukaa ihmeessä. Ja oikein hyvää joulun odotusta täältä kähärin puolesta sinne ruudun toiselle puolelle, missä sitten ikinä oletkin. Ja semmoinen tarkennus vielä, että en halua konkurssia tehdä, niin tähän kilpailuun ei voi osallistua ulkomailta. Tämä on ihan Suomen sisällä sitten. Ei muuta. Kiitos ja näkemisiin.